Tervetuloa tämänkertaisen videopostauksen pariin tänne Masallaan katsomaan tätä tämänkertaista jaksoa. Varvatkaas mitä, nimittäin nyt on tullut tehtyä aaren löytö ja tällä kertaa täällä mustan säkin syövereistä löytyy jotain uskomatonta. Elikkä tää nyt on sellainen harvinainen löytö, että ajattelin, että tästä nyt varmaan tarvitsee kuvata jonkinlainen video, koska tämmösiä harvoin löytää, että aina jostain siis tulee ostettua kyllä ja myynnissähän näitä tahtoo olla, mutta tuolleen niinku, että serjätteeseen heitetään, niin tää on aika harvinaista ja hävytöntä toimintaa, että meikälään ei tykkää yhtään, mutta tietysti hyvä asia on se, että ollaan saatu pelastettua tämmönen yksilö. Että täällä on vanha Asan satanen, eli vanha Antti-Matti putkiradio vuodelta, oliko 50 jotain. Ja tämähän ilmeisesti nyt jostain tuolta luin, että tää olisi Asan halvimpia malleja. Tää on jossain vintillä tää on ollut pitkään ja tää on aika hyvässä kunnossa, ehkä jotain täällä on kaiutikoppaa ja asteikkolasia vähän irrallaan, mutta jopa asteikkonarukin toimii, että tää on vähän niinku yllättävän hyvässä kunnossa ja tosiaan tämmönen oli heitetty tuonne serjätteeseen. Siis voi hyvä tavaton sentään ihmiset, älkää heittäkö näitä pois vaan tuokaa ne tänne Masalaan. Kaikki putkiradiot otetaan vastaan täällä. Tää on aika hyvä kuntoinen. Vähän se on saanut tossa jotain jälkeä, kun se on viskattu. Tää on jonkun vintillä varmaan ollut ja perikunta on sitten päässyt siihen päätökseen tullut, että tää pitää heittää ja hävittää pois. Ja voi hyvänen aika sentään. Kyllähän tällä nyt vaikka sitä Venäjää sitten kuuntelee. On se hieno löytö kyllä. Täytyy arvostaa kovasti. Ja näin hyvä kuntoinen vielä. Ei mitään, kaikki muovit on suurin piirtein ehjänä. Ja no muutama napikkaa puuttuu. Pitää niitä koittaa jollain tulostaa tehdä. Tällaisia nupikoita pari kappaletta. Ellei jollain sitten ole tällaiseen suoraan niin kuin myydä nupikkaa paria kappaletta. Näitä tällaisia tämmöiseen malliin. On se hieno. Täällä ilmeisesti virtakytkin on täällä sivussa, pakeliittikytkin päälle pois. Älähän tiedä, vaikka tää toimiskin vielä, että uskomaton löytö. Tää on niinku tämmösiä, kun löytyis lisää. Tietysti hyvä hommahan tässä kohtaa, että näitä ei vielä paljon oo, koska mitäs sitten, kun on mennyt 10 vuotta, niin täällä on niin paljon radioa, että tänne niinku sekaan mahdu. Joo. Tosi hieno löytö. Tää on nyt löydöt on kohillaan. Tästä tulikin mieleen tosiaan, kun näitä putkiradioita nyt aikoinaan, mihän en voinut aikoinaan niin sietää, niin ihmettelin suuresti, että mitenkä jotkut tällaisia keräilee ja ihmettelee. Sitten meni muutama vuosi siitä aikaa ja samoin ihmettelin radioamatööritoimintaa. Eli radioamatööritoiminta ja putkiradio käyttö ja kunnostaminen ja tämmönen keräily, niin se oli niinku sinä aikana meikäläiselle ihan niinku semmoista, että en niinku voi ymmärtää, miten joku niinku tekee näin ja se sitten johti siihen, että näitä nyt alkoi tulemaan sitten ja tosiaan niin se ensimmäinen putkiradio, se oli Philipsin Pertta Aarne jotain. Eiku Aarne Pertta jotain. Mitähän se olikaan nyt? Se on tuolla, minä näytän sen kohta. Ja minä sen löysin sitten serjätteestä. Se on hirveän iso stereo semmonen radio. Ja se on se meikällä se ensimmäinen putkiradio. Että aikoinaanhan kaikki lähti siitä, kun oli vanha levysoitin. Semmonen trankku levysoitin. Minkä minä sitten purin ja siitähän se homma niin kuin lähti, mutta ensimmäinen putkiradio löytö, niin minä sitten hölmönä sen möin rahapulissani joku vuosi sitten. Ja ostin nyt sitten takaisin tuossa kuukausi sitten se.
Se tuli hienosti retron tarakalla. Ja tota, nyt se on sitten Masalassa. Poika on tullut kotiin ja poika ei enää kodistaa kyllä lähdekään, että tänne se jää sitten. Mutta hienoa, hienoa, hienoa. Nämä on niin hienoja kyllä. Katsotaan sitten. Täältä löytyy löytöjä. Tuollahan se on, eli se on tommonen Philipsin. Mikähän malli tää nyt oli, hitsi kun miestä muista, se on tuolla takanahan se näkyy, niin pitkä on kuin mikä, ja siinä on sitten, täällä on kaikattimet täällä sivussa. Se on aika hieno, se on se, tää on niinku se ensimmäinen, tästähän löytyykin videota tuolta YouTubesta tämä meinaa, niin kun miestä käytän tota, niin siitähän on olemassa pätkää, että siitä kaikki on lähtöisin. Mutta tota, tosiaan niin upea löytö on kyllä, ei voi muuta sanoa. Tämmösiä vaan lisää, niin hyvä tulee.